Hei, olen Teemu Lehto, 23-vuotias. Asun tällä hetkellä Joensuussa, jossa opiskelen Karelia ammattikorkeakoulussa 3. vuosikurssilla energia- ja ympäristötekniikan linjalla. Kävin Kirkkonummella ruotsinkielisen peruskoulun ja suomenkielisen lukion. Varusmiespalveluksen kävin Dragsvikissä, ruotsinkielisessä varuskunnassa. Eniten arvostamieni oppeja varusmiespalvelusajalta ovat ryhmän johtaminen ja ryhmässä työskentely sekä vahva ote ruotsin kielen arkikäytössä. Olen ollut partiotoiminnassa mukana pienestä pitäen ja olen ollut mukana järjestämässä partiotoimintaa jo 15-vuotiaasta lähtien. Edellisen kesän työharjoittelun suoritin Suomen ympäristökeskuksessa Helsingissä kaukokartoitusosastolla, jossa suurin osa ajastani kului ArcGIS-pohjaisten ohjelmistojen parissa ympäristötietoa keräävien verkkokyselyjen kehittämisessä. Haluan vielä painottaa, että kykenen erinomaisesti kommunikoimaan sekä suullisesti että kirjallisesti englannin kielellä vapaa-ajan käytöstä johtuen. Olen erittäin kiinnostunut tästä työtehtävästä ja tulen mielelläni keskustelemaan siitä.